Rakas Herra, Dalskun herkän kaunista laulua kuunnellessa tuli vain tuonne sydämen sopukkaan, että anna Herra, vaikka miten vakaviakin asioita katselisimme nyt, niin anna se sellainen sydämen herkkyys, että mitään ihmisen ja lihan kovuutta ei ole siinä mukana, vaan se kaikki tulee sinun rakastavalta sydämeltäsi. Kiitos, että olet rukouksia kuuleva Jumala ja Herra. Isä, kaikki ne noituuden ja taikuuden voimat, joita on yritetty manata tämän kokouksen ylitse, kiitos, että ne on riisuttu aseista. Herra, sinä ristin kuolemallasi ja ylösnousemuksellasi riisuit kaikki pimeyden ja syvyyden vallat ja voimat ja sait niistä riemuvoiton. Me julistamme pyhän veresi voimaa, pyhän iäti kestävän sanasi voimaa, joka kantaa, Herra. Kiitos, että vaikka taivas ja maa katoavat, niin sinun sanasi eivät koskaan katoa. Jälleen sinä avaat pyhän kirjasi ja pyhän henkesi vaikuttamana avaat sen niin, että ei vain luonnollinen korva sitä kuule, vaan se uppoaa henkeen ja sieluun ja mieleen saakka ja saa aikaan sen, mitä varten sinä sen lähetät. Kun me puhumme, Isä, sinulle nöyrästi kiittäen jälleen Jesuan Messiaan nimessä. Aamen. Aamen. Kiitos Herralle. Kiitos Herralle. Todellakin muukalaiset, rasismi ja Raamatun Jumala, ja siitä osa kaksi on meillä tänään. Mutta niin kävi kuin niin monta kertaa ennen, että kyllä tämä aivan erilainen on, mitä vielä eilen ajattelin. Iltaa ja yötä myöten tuli aivan uudet näkökulmat. Ja mietin jo, että kun tästä seuraava, jos Herra suo, on muistaakseni 12.10. ja sitten onkohan kolme tilaisuutta vielä sen jälkeen tämän vuoden puolella. Mietin jo sitäkin, että tulisiko ainakin yksi osa ottaa vielä tämän saman otsikon alla, mutta Herra siinäkin johtakoon. Ei tehdä mitään inhimillisiä päätöksiä ja valintoja. Mutta me lähdemme liikkeelle nyt niin, että avaamme ilmestyskirjan. Ja voi olla, että jostakusta tuntuu, että mitenkäs tuollainen sana nyt kuuluu tuollaisen annetun otsikon alle, mutta kun Herra meitä johtaa, niin kuuluu oikein syvästi ja ihanasti. Ilmestyskirja 2, ja se on Herran kirje Efeson seurakunnalle. Ja me alamme lukea siitä ensimmäistä jakeesta. Efesoksen seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo hän, joka pitää niitä seitsemää tähteä oikeassa kädessään, ja joka käyskentelee seitsemän kultaisen lampun jalan keskellä. Minä tiedän sinun tekosi, vaivan näkösi ja kestävyytesi. Tiedän myös, että et voi sietää pahoja ihmisiä, ja että olet koetellut niitä, jotka sanovat olevansa apostoleja, vaikka eivät ole, ja olet havainnut heidät valehtelijoiksi. Sinulla on kestävyyttä, ja paljon olet kärsinyt minun nimeni tähden, etkä ole väsynyt. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hylännyt ensirakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut. Tee parannus, ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et tee parannusta, minä tulen luoksesi ja siirrän lampun jalkasi paikaltaan. Se sinussa kuitenkin on hyvää, että vihaat nikolaittain tekoja, joita minäkin vihaan. Jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Sen, joka voittaa, minä annan syödä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. Minä koin eilen illalla tavattoman merkillisen kokemuksen. Olin menossa jo aika pitkällä, melkein luolavuoressa.
kun yhtäkkiä vain jokin päähän pisto, että minun pitää lähteä käymään yliopiston apteekissa. Kyllä minä sieltä sitten buranaa ostinkin, mutta ainuttakaan en ottanut sieltä kyllä illalla. Mutta minä käännyin ympäri ja ajoin sinne apteekkiin. Ja aika nopeasti hämmästelin, kun minä en käytänyt yhtään ylisanaa, kun sanon, että aivan kuvan kaunis nuori somalityttö oli kassassa. Ja siinä vaiheessa jo oli sellainen erikoinen tuntu, että onko tässä herra, muistutatko sinä nyt jotakin, rohkaisetko jostakin, sanot aivan kuin aamenta johonkin näkökulmaan, mitä siellä kokouksessa otimme esiin. Ja kun sisar laittoi viestiä, että olivat keskustelleet keskenään, että varsinkin naisihmisen yksinäisen varsinkin on, voi olla vaikea osoittaa rakkautta näille muslimitaustaisille, jotka enimmäkseen ovat miehiä. Ja kun täytyy oikealla tavalla varoakin, että siinä voi olla omat vaaransa. Ja aivan varmasti niin on. Paljon on sitä. Kyllä minä rohkenen sanoa tästä, että erikoisesti nuorten suomalaisten tyttöjen puolesta meidän tulee todella rukoilla, etteivät minkäänlaiset pedot, ei tänne tulleet eikä täältä kotoisin olevat, pääsisi heihin koskemaan. Ne ovat aivan aiheellisia rukouksia ja aiheellisia pelkoja, ja Herran veren turviin ja varjeluksen alle saa aina kätkeytyä. Minä tiedän myöskin tilanteita, jossa maahanmuuttajataustainen nuori seurustelee suomalaisen tytön kanssa, jossa on ehdottoman kaunis ja puhdas ja kunnioittava suhde, eikä mitään likaista ja vierasta. Emme mene niihin sen tarkemmin, mutta minä palaan tuohon eilen iltaan. Minä tiedän sen, että muslimikulttuurissa naisten on ylipäätään, puhumattakaan nuorista tytöistä, on hyvin vaikea ottaa varsinkin vieraaseen mieheen minkäänlaista kontaktia. Kyllä he tervehtivät, mutta se jää siihen. Se kulttuuri edellyttää sitä, että suhtautuminen on varsin pidättyväinen. Minä katselin, kun siinä meni joitakin tuohon kassalle, ja kyllä tuo tyttö kohteliaasti ja sillä tavalla kauniisti kaikille kysyi, annetaanko, haluaako pussia ja niin poispäin, ne normaalit kysymykset, mitä kassalla tulee. Kun minä menin siihen, niin en yhtään ylisanaa käytä, jos minä sanon, että niin kuin aurinko olisi säteillyt sen tytön koko olemuksesta, ja hän hymyili ja nauroi ja otti ei vain silmillä ja kasvoilla, vaan sydämellään kontaktin ja vaihtoi sanoja vielä siinä, kun sen pienenä aikana, mitä siinä olin. Ja minun hengessäni Jumalan henki puhuu vain, ja samalla teille rakkaat sisaret kaikille myöskin rohkaisuksi, että kun Herra Jeesus asuu meidän sydämessämme, Pyhän Hengen kautta asuu siellä, ja kun meillä on valmius ja halu osoittaa sitä rakkautta, jota taivaan Jumala, Israelin pyhä, edellyttää meiltä muukalaista kohtaan. Kun siellä on se sydämen asento, niin Pyhä Henki pitää huolen siitä. Vaikka se kohde X ei sitä osaisi selittääkään, Pyhä Henki pitää huolen siitä, että jokin rakkauden rakastava side hengessä pääsee syntymään. Ja minulla ei ole pienintäkään epäilystä, että tuon kuvan kauniin nuoren tytön kanssa Jumalan henki, Pyhä Henki teki työn aidon kontaktin synnyttäen ja kommunikoinnin synnyttäen siinä vielä. Ja kaikista tällaista me saamme kiittää elävää Jumalaa. Kun tämä tuli yöllä, tämä seurakunnan Herran kirje Efeson seurakunnalle, ja niin kuin me tässä kuulimme ja kaikki Raamattua tuntevat toki tietävät pitkän ajan takaa, niin tämäkin seurakunta saa erittäin kaunista ja ihanaa kiitosta seurakunnan Herralta. Oikeastaan yksi ainoa avainasia, jonka Herran täytyy sanoa kyllä painokkaasti. Se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi.
Seurakunnan Herra ei ollut enää ykkönen Efeson seurakunnan kohdalla. Tai oli tulossa vaara tilanne, että ei ole enää ykkönen. Silloin eivät ne sinänsä ihanat ja hyvät työtkään, ne eivät koskaan pääse sen ohi, että Herra itse on menettänyt sijan ja paikan ensimmäisenä ihmissydämessä. Ja rakkaat ystävät, ehkä on hyvä toistaa jälleen se, että näissä ilmestyskirjan 7. seurakuntakirjeessä, niissä on monta tasoa. On sen kyseisen seurakunnan sen hetkinen hengellinen tilanne. On se, mitä Pyhä Henki haluaa siltä puhua meille kaikille, kaikkien aikojen uskoville ja seurakuntakokonaisuuksille. Mutta niissä on myöskin koko seurakuntahistoria kuin pitkittäisleikkaus, joka kulkee lävitse koko armotalouskauden, koko seurakuntahistorian ja päätyy sinne melkeinpä rinnakkain Filadelfian veljesrakkauden ja Laodikean penseän seurakunnan aikaan, josta Laodikeasta Herra sanoo, että kun se ei ole kylmä eikä palava, vaan penseä, niin Herra oksentaa ulos suustaan sen seurakuntakirkkokuntajärjestelmän. Ja siellä hän sanoo sitten, kuin kädestä pitäen, että hän seisoo yksilö ihmisten sydänten ovella ja kolkuttaa siellä. Jos joku avaa, niin hän käy sisälle ja aterioi hänen kanssaan ja hän Herran kanssa. Ja me elämme aivan tällaisessa hetkissä seurakuntahistoriaa tänä päivänä. Toinen asia tuosta Efeson seurakunnan kohdasta, mitä seuraa siitä, jos ensirakkaus on hyljätty. Herra sanoo, että hän joutuu siirtämään lampun jalan pois paikaltaan ja alkaa loistaa sitä valoaan jossakin muualla, missä hän saa sijaan. Rakkaat ystävät, kun Herra minulle puhui 80-luvun puolivälissä sanan Jumalan kirkkauden poistumisesta askel askeleelta helluntai-herätyksen yltä, en ikinä unohda niitä järkyttäviä vaiheita, mitä silloin koin. Minä puhuin sen Helsingin Sion seurakunnassa, sen sanoman. Minä en tiedä, kuka sen on laittanut kokonaisena aikanaan nettiin ja kuka on erottanut sinne vielä erikseen sen muistaakseni noin 11 minuutin profeetallisen osuuden Jumalan kirkkauden poistumisesta. Mutta kun näitä asioita mietin, niin minä sain sellaisen, näin sen vasta puolen yön aikaan, se oli varmaan vähän aikaisemmin tullut, ei Turusta, muutamien satojen kilometrien päästä täältä. Ja niin pitkälle kuin tiedän veljeltä, jota kasvokkain en ole koskaan nähnyt. Jumalan mies. Hänelle romaaniheimo on erittäin rakas ja läheinen. Jopa niin, että hän kokee eräät romaaniystävät lähimmiksi ystävikseen. Hän on aikaisemmin viitannut siihen, mutta nyt hän laittaa jotakin sellaista, että minä en sano yli sanaa, kun sanon, että minä melkein halvaannuin. Kun minä luin sitä Mese-viestiä. Hän kirjoitti näin. Sinä tiedät varmaan, veli, kuinka romaani nuoriso voi henkisesti niin tavattoman huonosti tänä päivänä. Ja minä tiedän sen. Viimeisten reilu 15 vuoden aikana lienee 130-140 romaani nuorta kuollut huumeitten yliannokseen. Ja siellä voidaan todella pahoin. Ja tämä veli kirjoitti myöskin siitä, että kun niin kuin heitteille jätettynä, niin sitten kaikkinainen tällainen väkivalta purkautuu jopa niitä lähipiirin ihmisiä kohtaan. Ei tämäkään vielä ollut se, mikä minut sai halvaantumaan. Hän nimittäin kirjoitti, että nämä kaikki nuoret ovat syntyneet sinä aikana 80-luvulla, kun sinut heitettiin hengellistä romaanityöstä ulos. Tämä hedelmä, tämä pahoin voiva romaaninuoriso on syntynyt
niissä ajoissa, kun sinut heitettiin hengellistä romaanityöstä seurakuntien toimesta ulos. Rakkaat ystävät, siitä on nyt jo varmasti 15 vuotta ainakin, kun eräs kymmeniä vuosia helluntai-seurakuntaan kuulunut veli sanoi, että Esa, siitä ei pääse mihinkään, että se mitä sinä 80-luvulla puhuit profeetallisesti helluntai-herätyksestä, se on totta tänä päivänä. Minä luen teille pari viestiä, mitä tuli eilen, kun olin Facebookissa julkaissut tuon aiheen ja aika pitkän infokirjoituksen eilistä tilaisuudesta. Minä luen pari viestiä. Täällä on tavattoman kauniitakin. Sisar Tuula Tolvanen, joka usein kommentoi siellä, kirjoittaa. Minä tulen lukemaankin jonkin sanan kohdan, minkä hän viittaa. En mene siihen nyt. Mutta sitten täällä on tällainen. Pitää kuitenkin sen kaiken läpi nähdä isossa kuvassa islamismin invaasio länsimaihin. Tämä jos mikä aiheuttaa niin juutalaisille kuin kristityille vainoa ja kristittyjen arvojen poistamista yhteiskunnasta kalifaatti arvojen voittaessa alaa. Banaani kärpäsiä hyppii silmille täälläkin. Juuri noin on, kun tässä kirjoitetaan. Eräs kirjoitti minulle meseen. Älä aina hauku sua. Jumalan pyhien kasvojen alla. Näin sanottiin 80-luvulla, kun Herra pani profetoimaan, mikä on helluntai-liikkeen tuleva aika. Näin sanottiin, älä aina hauku. Jumalan pyhä henki, Raamatun Jumala, ei kertaakaan ole nuhdellut minua siitä, että minä haukkuisin suomalaisia. En ole haukkunut enkä hauku. Olen päinvastoin puhunut, että olen isänmaallisempi mies tänä päivänä kuin koskaan ennen eläessäni. Se mitä tuo hieno jalo Mustafa Musa sanoi, ajatellaan, eniten kaikkea sitä hyvää, mikä meillä tässä kauniissa kotimaassamme on. Tämä kansa on minulle rakas, tämä maa on minulle rakas. Minä en ole puhunut yhtään ainutta asiaa lihassa vikoillakseni. Joskus tekee kipeää nähdä se, mitä tuleman pitää, niin kuin tämäkin nyt. Ja kun tämä kirjoittaa tästä tämä äskeinen viesti, jonka äsken luin, niin minulla meni, että etkö sinä rakas veli ymmärtänyt ja kuullut ja nähnyt mitään sitä Kaarlo Syvänen lähettämästä profetiasta. Niin tuleekin, islamin vyöry tulee ei vain Suomeen vaan koko Eurooppaan, mutta se tulee Jumalan ruoskana maan ja kansan syntien tähden. Uskovien lankeemuksen, velttouden, puolisydämisyyden tähden, kun ei viljelty ja varjeltu sitä maata, joka annettiin meille. Jumala lähettää tuomion ruoskanaan nämä vallat ja voimat ja vieraat uskonnot. Ja tällä ei ole mitään tekemistä minkään inhimillisen vikoilun ja suomalaisten haukkumisen kanssa. Maahanmuuttajilla on myös tämä on toinen viesti. Maahanmuuttajilla on myös velvollisuuksia, kuten opetella suomen kieli, hankkia työpaikka ja noudattaa ja kunnioittaa maamme lakeja. Aamen. Mutta enkä minä puhunut siitä eilenkin. Minä kerroin Mussestakin, kuinka hänen äitinsä, jo yksinhuoltaja äiti, isoa perhettä, pieniä lapsia, pienestä alkaen kehoitti heitä opettelemaan mahdollisimman nopeasti suomen kielen.
Minä puhuin niistä maahanmuuttajista, jotka ovat integroituneet tähän yhteiskuntaan ja kunnioittavat tämän maan ja kansan lakeja. Se on nähtävä rinnan sen kanssa, kun aggressiivinen ja väkivaltainen Jumalan ruoska tulee tänne. Sen sisällä kulkee kuitenkin koko ajan myöskin se, että Israelin Jumala, Raamatun Jumala, vaatii meiltä muukalaisen rakastamista ja kunnioittamista. Hän ei ole peruuttanut sitä koskaan, eikä tule peruuttamaan. Ne ystävät, jotka ovat Eelin jalkapalloharrastuksen tiimoilla, niin kuin olen kertonut ja kirjoittanut, kokonaisuudessaan maahanmuuttajataustainen, valmentaja, pelaajia myöten, kaikki. Joka ainoa on työssä käyvä, joka ainoa kunnioittaa tämän maan ja kansan lakeja. Siellä on ystäviä, jotka ovat suorittaneet varusmiespalveluksen Suomen puolustusvoimissa, opetelleet täydellisesti suomen kielen. Siellä on eräitä, ketä on töissä sellaisessa paikassa, joka edellyttää turvatarkastusselvitykset kantasuomalaisillekin, puhumattakaan tänne muualta tulleille. Samalla tavalla, kun minä tunnen esimerkiksi romaanin, joka on Ruotsin Seepussa, Säkerhetspolisen, Ruotsin poliisin tiedustelu- ja turvallisuuselin. Siellä on eräs suomalainen romaanikin merkittävässä asemassa. Minä tiedän näistä maahanmuuttajista sellaisia, jotka ovat Suomessa työpaikassa, joka edellyttää turvatarkastusselvitykset. Minä toistan jopa kantasuomalaisilta, puhumattakaan tänne tulleilta. Jos tätä ei haluta kuulla siellä jossakin tänään ja juuri nytkin tällä hetkellä, jos ei kyetä näkemään sitä, että nämä kaksi väylää kulkevat yhtä aikaa, Jumalan tuomion ruoskat lähestyvät puolisydämisen, puolivillaisen Jumalan koko sanan hyljänneen kirkkokuntajärjestelmän ylitse. Samanaikaisesti Herra kasvattaa sitä morsiussielujen joukkoa, joka kuulee, syö ja ilolla ottaa vastaan senkin Herran sanan. Ja tietää, että Israelin pyhän mielisuosio ja kaitselmus ja huolenpito edellyttää myös sitä, että muukalainen saa tuntea rakkautta meidän valtaväestöön kuuluvien taholta täällä. Rakkaat ystävät. Jos tämä halutaan nähdä ja kuulla oikein, niin se ei ole liian vaikeata. Sitä ei tarvitse lähteä saivartelemaan ja erittelemään. Mutta ehkä juuri moni tällainen, joka nyt painottaa vain tällaisen, etkö näe, että tällainen kalifaatti on ottamassa. Ehkä juuri sellaisen sydämen ovella taivaan Jumala kolkuttaa, koska sinä olet elämässäsi edes kerran rukoillut näiden ihmisten puolesta. Ja sen puolesta, että Herra Jeesus, joka riisui aseet hallituksilta ja valloilta, hän vuodatti verensä joka ainoan tällaisen ihmisenkin puolesta. Hän on maksanut heidän syntivelkansa, hän on voimallinen pelastamaan heidät taivaan valtakuntaan. Ja muslimimaailmassa ympäri maailmaa on ollut valtavia hengellisiä herätyksiä. Erikoista on se, että Herra Jeesus on katsonut muslimeja, rohkenisinko sanoa, arvollisiksi sellaisen, että hän itse ilmestyy unissa ja muulla tavalla heille ilman, että he ovat osanneet edes rukoilla. Hän ilmestyy, koska hän rakastaa heitä ja haluaa sieltä runsaan sadon taivasten valtakuntaan. Jo vuonna 1995 Jerusalemin kristillisen kansainvälisen suurlähetystön ja sitten kristillisen sionistikeskuksen perustaja, hollantilaistaustainen Jan Willem van der Hoeven, jonka kanssa olen kasvokkaikin saanut jonkun kerran jutella. Hänen vaimonsa Vidard
joka on Herran luo mennyt 57-vuotiaana jo 1995. Vidan oli taustaltaan arabi. Hän asui hänen perheensä Sudanissa, mutta hän ei ollut musta-afrikkalainen, hän oli arabi. Mutta hänen perheensä asui Sudanissa ja oli vihkiytynyt muslimiperhe. Vidanin sydämessä oli herännyt jo nuorena tyttönä sellainen rukous, että jos on olemassa jokin todellinen ja yksi ainoa oikea Jumala, niin hänen täytyy olla jotakin muutakin kuin loputonta vihaa ja kostamista ja kaiken tuollaisen tekemistä ja viemistä. Ja hän alkaa rukoilla tällaista Herraa hänelle ilmestymään. Ei edes osaa vielä rukoilla, kuka tällainen Jumala on, mutta hän vilpittömästi rukoilee, jos sinä olet olemassa, ilmoita tavalla tai toisella itsesi minulle ja sinut minä haluan tulla tuntemaan. Ja sinut ottaa elämäni Herraksi. Ja rukouksia kuuleva Jumala kuuli Vidanin rukoukset. Tämä oli hieno, tavattoman sympaattinen sisar. Hänetkin pari kertaa silloin kauan sitten olen tavannut. Aivan tavattoman sympaattinen, ihana Abrahamin tytär. Ja ne muutamat asiat, mistä eilen täällä sanoimme ja katselimme yhdessä, että jos ja kun Pyhä Henki aidosti synnyttää uudesti ylhäältä ihmisen, niin Herra laittaa sinne sydämeen joitakin asioita. Yksi niistä on, että kukaan uudesti syntynyt ei voi vihata Israelia. Kukaan todella uudesti syntynyt ei voi vihata juutalaista, ei vainota. Jos Israel tekee väärin, niin kuin kaikki kansakunnat tekevät, niin uudesti syntynyt osaa jättää sen asian Israelin Jumalan käsiin. Tämä on Herra sinun työalasi, hoida sinä tämä, mutta minut on kutsuttu siunaamaan ja rakastamaan ja rukoilemaan. Ja Vidan sai kokea uskon elämänsä ensi askelilla arabinainen, joka janosi rakastavan Jumalan ja Herran kohtaamista. Ensi uskon askelilla hänen sydämensä laskettiin suuri Israel-rakkaus. Halleluja! Se on elävä Jumala, kun hän käsittelee muukalaisia. Tällainen elävä Jumala meillä on. Herra, olkoon kiitetty. Minä mainitsin tuon sisaren Tuula Tolvasen. Hänellä oli myöskin kommentti, vastaus ja hän viittasi kuningas Salomon rukoukseen temppelin vihkimistilanteessa. Ensimmäinen kuningasten kirja 8 ja sieltä Salomo on rukoillut monia asioita ihanalla voimallisella tavalla, kaikkia mahdollisia asioita, mitä voi tulla, mutta sitten hän kytkee rukouksessa myöskin muukalaiset. Ensimmäinen kuningasten kirja 8 ja jakeesta 41. Myös jos joku muukalainen, joka ei kuulu kansaasi Israeliin, tulee kaukaisesta maasta sinun nimesi tähden, koska sielläkin ihmiset kuulevat sinun suuresta nimestäsi, väkevästä kädestäsi ja ojennetusta käsivarrestasi, tulee ja rukoilee kääntyneenä tähän temppeliin päin, niin kuule häntä taivaassa asuinpaikassasi ja tee kaikki se, mitä muukalainen sinulta avukseen huutaa. Silloin kaikki maan kansat tulevat tuntemaan sinun nimesi ja pelkäävät sinua kansasi Israelin tavoin ja tulevat tietämään, että tätä temppeliä, jonka minä olen rakentanut, kutsutaan sinun nimesi mukaan. Voi miten kaunista. Salomo rukoilee tällä tavalla. Mutta nyt sitten, rakkaat ystävät, on niitäkin, jotka eivät ole kuulleet sitä, mitä minä nyt jaan tässä, mutta on niitäkin, jotka ovat kuulleet. Tässäkin teitä on useampia paikan päällä. Sitä on aikaa nyt sitten, mitä sitä lienee, toistakymmentä vuotta. Minä näin lehdestä, että RUK:n aikainen silloinen koulunjohtaja, silloinen eversti Erkki Setälä, asuu tuossa Kupittaan kyljessä palvelutalo Saakassa.
Ja minulle tuli voimakas tuntu sisimpään, että minun on otettava häneen yhteyttä. Hän yleni kenraalikuntaan, hän oli kenraaliluutnantti ja Kaakkois-Suomen sotilasläänin komentaja. Siltä paikalta jäi eläkkeelle. Mutta hänen jälkikasvuaan asui Turussa ja ilmeisesti he halusivat sitten isän tänne lähelle. Ja minä soitin Saagaan, esittelin itseni ja sanoin, että voitko mennä kenraali Setälän luo ja kertoa hänelle, että RUK-kurssilta numero 126, teidän entinen alaisenne ja oppilaanne Esa Heiska haluaisi tulla tapaamaan teitä. Odotin puhelimessa ja en muista tämän naisen nimeä, hän kävi, tuli nopeasti takaisin ja sanoi, että kenraali ottaa ilomielin teidät vastaan, tervetuloa. Ja niin minä menin. Itse asiassa oli siellä useamman kuin kerran ja vaikka hän oli yli 90-vuotias, niin monta tuntia ei keskustelu ottanut päättyäkseenkään, se oli niin mielenkiintoista. Veitsen terävä muisti ja pää ja järjen juoksu, kaikki yli 90-vuotiaana. Veitsen terävä. Sitten hän rupesi kertomaan tapausta, jota minä en tule koskaan unohtamaan. Ja tämä on se, joka liittyy syvästi tähän meidän aiheeseemme, miten muukalaista tulee kohdella. Ja miten Israelin pyhä rekisteröi sen, vaikka sellaiset ihmisetkin, jotka kenties eivät ole elävässä uskossa sisällä, jos he noudattavat käyttäytymisessään Israelin pyhän piirtämiä käyttäytymisen suuntaviivoja, niin taivas noteeraa sen ja antaa siunauksen sen ylle. Erkki Setälä haavoittui talvisodassa 2 kertaa, vakavasti kummallakin kerralla. Jatkosodassa hän ei haavoittunut kertaakaan. Hän palveli kapteenina. Sitten hän ryhtyi kertomaan sitä, kun he lähtivät isolla joukolla katkaisemaan Murmannin rataa, Murmanskin tai Murmannin rataa, niin kuin sitä sanotaan. Se oli, nyt malttakaa pieni hetki, on pakko tehdä pieni sotahistoriallinen kierros, miksi me tulemme tähän. Muistetaan, että koko maailma oli sodassa Saksaa vastaan. Ja Mannerheimkin kielsi, että Murmanin rataa ei saa mennä katkaisemaan. Kun tuli vähän vihiäkin siitä, että sinne oltaisiin menossa, niin kuinka moni tietää, että Iso-Britannia joulukuun 6. päivä 1941 julisti sodan Suomelle. Ja syynä oli se, että ollaan menossa kohti Murmanin rataa. Suomen suhteet Amerikan Yhdysvaltojen kanssa olivat katkeamispisteessä, räjähdyspisteessä, kun pikkusenkin tuli vihje siihen suuntaan, että Murmanin rataa lähettäisiin katkaisemaan. Miksi näin? Koska koko maailma oli todella sodassa Saksaa vastaan. Ja Murmanin rata alkaen sieltä Jäämereltä Suomen itäpuolitse aina Leningradiin, silloisen Leningradiin saakka, oli yksi keskeinen huoltoreitti Neuvostoliiton joukoille, jotka taistelevat Saksaa vastaan. Ja sen tähden se oli tuli kuuma aihe. Mutta Setälä kuului ryhmään, joka lähti joka tapauksessa sinne. Ja palaan siihen vähän myöhemmin. Pakkasta oli 50 astetta. Suksilla mentiin. Pitkä matka. Kaiken kaikkiaan muistaakseni 100 kilometriä, koska täytyi tehdä kaiken maailman harhautusliikkeitä. He onnistuivat menemään Murmanin radalle saakka ja katkaisemaan siitä noin 10 metrin pätkän. Kun he lähtevät takaisin sieltä, niin he näkevät jo, että korjausryhmä on tullut sinne jo paikalle. Sitten hän alkaa kertoa ja kuvailla, että kun olimme menneet sen ja palanneet niin ja niin pitkän matkaa, niin Neuvostoliiton sotilaskoneet alkoivat lentää meidän ylitsemme. Ja me olimme varmoja, että pian tippuu pommit niskaan,
tai tulee konekivääri, suihkut ja suurin osa meistä on entisiä ihmisiä. Vanha kenraali eläytyy niin, että hän pomppaa pystyyn ja aivan havainnollista esittää, kuinka sellainen majuri Murole, joka oli pitkäkokoinen mies, yritti etsiä niiden kitukasvuisten puitten takaa suojaa ja meni kyyryyn sinne taakse ja muut odottaa, koska tulee jotakin. Laukaustakaan ei kuulu ja ainuttakaan pommia ei putoa. Ja mitä pidemmälle vanha kenraali menee, sitä varmempi minä olen. Siellä on täytynyt olla jotakin sellaista, jossa Israelin Jumalan varjeleva käsi on heidän yllään. Ja niin kenraali alkaa kertoa. Hän kertoo, että me tulimme sellaisen pienen tupatöllin tykö, jossa oli pelokas äiti kahden pienen lapsen ja vanhan miehen kanssa. Ilmeisesti joku tämän naisen isä tai jotakin vastaavaa. Ja he pelkäävät tietenkin kuollakseen. Heidän kannaltaan vihollisarmeijan miehet tulevat heidän talolleen. Setälän joukoissa hän on kapteeni, komppanian päällikkö ja kapteeni vakassella siinä vaiheessa, on mies, joka sanoo, ja minä en nyt kiroile, minä vain toistan se, mitä kenraali kertoi. Yksi miehistäni sanoi, että tuikataan se saatanan tölli tuleen ja lähdetään. Setälä meni väliin ja kielsi jyrkästi. Ei tule kysymykseenkään. Muista, oli sotaa käyvien maitten ihmiset vastatusten. Siinä oli tällaisia raukkoja heidän edessään. Osa hänen miehistään olisi ollut valmis listimään ne. Setällä meni väliin, ei tule kysymykseenkään. Mutta hän ei jättänyt sitä edes siihen. Me luimme eilen raamatuistamme, kuinka Herra, joka huolehtii orvoista ja leskistä ja muukalaisista ja antaa heille jopa ruuan ja vaatteet. Setällä ei jätä edes siihen, kun he lähtevät, että yksikään teistä ei koske näihin ihmisiin. Hän määrää, muista, he on pitkällä partioretkellä, joka vaatii eväitäkin aikamoisen määrän. Setällä määrää miehensä, joka ainoa, kenellä on jäljellä, erottamaan osan niistä eväistä tälle pelkäävälle pikkujoukolle, tälle naiselle ja kahdelle hänen lapselleen ja tuolle vanhalle miehelle. Nyt ennen kuin minä sanon jotakin, niin minä luen pari Jumalan sanan kohtaa. Sananlaskut 14, jae 21. Syntiä tekee, joka lähimmäistään halveksii, autuas, joka kurjia armahtaa. Ja käännämme vähän sivua. Sananlaskut 19, jakeesta 17. Joka vähäosaista armahtaa, lainaa Herralle, ja Herra maksaa takaisin hänen hyvän tekonsa. Minä olin murtunut mies ja sanoin, että näettekö, herra kenraali, kun te osoititte armahtavaisuutta ja laupeutta noille poloisille kurjille, niin Jumala, taivaan Jumala on sidottu sanaansa ja velvoitettu sen mukaan. Hän sanoi vihollisen joukoille, että ainuttakaan laukausta ei ammuta teidän peräänne, kun te lähdette täältä. Kyyneleet virtasivat vanhan kenraalin poskien yli, kun minä kerroin tätä.
kuinka taivaan Jumala pitää muukalaisista huolen. Oi rakkaat ystävät, Herra, missä se oli, mitä me? Me palaamme tähän sanoman vakavaan puoleen. Kuinka Jumalan kirkkaus on poistunut kirkkokuntien yltä. Ja tässä ajassa, missä me elämme, minä painotan jälleen 2-3 näkökulmasta, kun nämä muukalaiset ovat meidän keskuudessamme. Jumala on lähettänyt heitä myöskin testatakseen meidän sydämemme tilaa, mikä siellä on. Hän näkee, kuka kuulee hänen sanansa, kuka näkee sen, että vaivaista ja kurjaa ja muukalaista tulee armahtaa, osoittaa rakkautta, laupeutta, anteeksi antamusta. Näyttää sitä, mitä itse on saanut Herraltaan kokea. Näyttää sitä eteen, kylvää sitä eteenpäin. Tällaisille, jotka ovat vihollisen valtojen ja voimien ja eri uskontojen sitomia ihmisiä. Hän on lähettänyt testatakseen meitä. Sitten hän näkee sen, kuka rakastaa, kuka kunnioittaa, kuka on valmis rukoilemaan, siunaamaan, osoittamaan rakkauttaan näille ihmisille. Ja sitten tämä puoli. Kansakunnan ja kansakuntien synnin ja syntien tähden. Jossakin kohti on tullut raja, jolle ei ole enää peruutusta. Ja Jumala lähettää Jumalan ruoskana panemaan tuomiot siltä osin, miten hän sen näkee. Ja tämä löytyy meidän Raamattumme lehdiltä. Jumala toimii tässä tämän pyhän kirjansa lehdillä juuri näin, oman kansansa kohdalla. Kun se on tottelematon, eikä tee Jumalan tahto on niskuri kansa, niin Herra ottaa sallii jonkun kansan tulla ja iskeä omaa kansansa. Sitten tulee kyllä päivä, jolloin Jumala tuomitsee myöskin sen ruoskan, sen kansan ja sen joukon, jota hän käytti ruoskana. Kaikki tulee vuorollaan. Mutta minä muistin jotakin. Se oli 80-luvun loppupuolta niitä aikoja, kun oli tapahtunut tuo, mihinkä se velikin viittasi, ja josta minä suorastaan järkytyin, kun meni yksi ynnä yksi, että se pahoinvoiva sukupolvi, romaaninuoria, on syntynyt niinä aikoina, kun minut heitettiin ulos hengellistä romaanityöstä. Niinä aikoina eräänä juhannuksena minä asuin Varissuolla, Kraatarin kadun päässä normaalikoulun kentän laidalla olevan kerrostalon 6. kerroksessa. Keittiön ikkunat olivat sinne nuorisotalon sivustalle päin. Oli juhannuksen aikaa, minä tiesin, että helluntai-konferenssi on Lehijärvellä. Tuli ukkonen, ukon ilma, johon Sirpa täällä eilen viittasi, ja itsekin olen puhunut, että aina kun ukkonen ja salamat esiintyvät Raamatun lehdillä, aina on kysymys siitä, että jokin pelastus historiallisestikin merkittävä vaihe, käännekohta on käsillä. Jumala ilmoittaa sen luonnonvoimillakin, ukkosilla ja salamoilla, lukuisissa erilaisissa tuollaisissa tilanteissa. Sysimustat pilvet riippuivat kirjaimellisesti sen nuorisotalon, joka on yksi kerroksinen, kirjaimellisesti sen päällä, ennen kerroksen keittiön ikkunasta ulos. Ja yhtäkkiä minun hengestäni tuli sanat, kun ajattelin helluntai-konferenssia siellä, yhtäkkiä hengestäni tulivat sanat. Te olette kauan, liian kauan tuulta kylväneet, pian te myrskyä leikkaat. Ja tämän Herra muistutti viime yönä yhtäkkiä.
Ja kun me avaamme profeetta Hosean kirjan, niin sen luvussa 8, jakeessa 7 on sanat. Sillä tuulta he kylvävät ja myrskyä leikkaavat. Laiho ei kasva täyteen mittaan, ei se tuota jauhoja. Ja jos vähän tuottaakin, kaiken nielevät muukalaiset. Tämäkin tulee olemaan siellä, missä tottelemattomuus ja Jumalan koko pyhä armo on hyljätty. Tämäkin tulee olemaan. Muukalaiset syövät sellaisenkin luulotellun sadon. Ne ovat järkyttäviä näköaloja. Oi Herra Jeesus, Hosea 6, jakeet 10 ja 11. Minä olen nähnyt kauhistavia tekoja Israelin heimon keskuudessa. Siellä löytyy Efraimin haureus. Israel on itsensä saastuttanut. Myös sinua, Juuda, odottaa elon korjuu, kun minä käännän kansani kohtalon. Hosean kirjahan on kuin yhtä aikaa kulkee Jumalan vanhurskaat tuomiot. Se on kuin vanhan testamentin evankeliumikirja samalla. Valtava ihana armon ojennus, joka sitten aina ilmestyy oikealla ajalla. Mutta Herra ei voi olla nuhtelematta ja kurittamatta kansansa. Hän teki niin silloin, hän tekee niin tänä päivänä. Hosea 7. Voi miten tämä on tänä päivänä. Miten on uinut näihin kirkkokuntiin kaiken maailman sateenkaarimessut ja tangomessut ja kaikki iljetys. Ja on totta tämä, mitä profeetta Hosea sanoo, Hosea 7 kestä 8. Efraim sekaantuu kansojen joukkoon. Efraimista on tullut kuin yksi leipä, jota ei ole käännetty. Muukalaiset syövät hänen voimansa, mutta hän ei sitä ymmärrä. Hänen hiuksessakin käyvät harmaiksi, mutta hän ei sitä huomaa. Minun ikäisilläni harmenevat hiukset kaikilla, mutta tässä ei puhutakaan siitä harmaantumisesta. Oi rakas Jeesus. Mutta ajatellaan tätä, mitä Hosea katselee. Sekaantuu, sekoittuu kansojen joukkoon ja muukalaiset syövät hänen hengellisen elinvoimansa, mutta hän ei itse enää edes huomaa sitä, eikä kykene saamaan kiinni. Jokin raja oli ylitetty. Profeetta Hosea puhuu myöskin siitä, minkä Uuden liiton kirjoitukset sanovat, hengellisen haureuden vihan viininä. On tehty liikaa kompromissia tämän jumalattoman maailman kanssa, jumalattomien uskontojen kanssa, vieraiden uskontojen kanssa solmittu liittoja. Hosea sanoo, joutuu katselemaan, että kun haureuden henki on sisimmässä, niin se on juovuttava henki. Ja jossakin kohti se ei enää salli ihmisen kääntyä elävän Jumalan puoleen. Oi rakkaat ystävät, miten hirvittävän vaarallisia näkymiä me katselemme. Ne irvokkuuksineen ja irstauksineen on uinut eri kirkkokuntiin sisälle. Jo Herran luona oleva veli, ehkä minä en sano hänen nimeään, Herra käytti häntä voimallisesti ulkomaillakin niin, että ihmeet ja tunnusmerkit seurasivat Jumalan sanaa. Aikanaan kerroin sen veljelleni Pentillekin, kun hän kirjoitti kirkkokuntalaitoksen peruspylväät ja pelastuksen tie kirjaa. Kerroin sen ja se on siellä luettavissa tänä päivänä. Tämä oli myöskin sellainen näkyjen ja ilmestysten veli, mies tämä veli. Hän näki näyissä, että hän meni helluntaikonferenssiin. Ja kun hän menee sinne päätelttaan, niin siellä on valtavan iso pata, jossa sen aikaiset johtavat veljet, mairea ilme kasvoillaan, ovat ympärillä, sen padan ympärillä, ja hämmentävät onnellisen näköisenä sitä pataa. Ja hän miettii, että mitähän ihmettä tuossa on,
kun noin onnellisen näköisenä hän menetään, mitä mahtaa olla siellä padassa. Kun hän menee katsomaan, niin hänen kauhistuksensa on sanoin kuvaamaton. Se on täynnä ihmisulostetta. Ja sitä he hämmentävät onnellisen näköisinä. Tämä oli myöskin veli. Samalla kun hän oli näkyjien ilmestysten mies, hän oli Jumalan palvelija, jonka palvelustehtävässä Herra antoi sanan tulla vahvistetuksi sitä seuraavin merkein. Hän ei ollut kuka ja mitä tahansa. Kun me katselimme johdantosanassa, että Herra joutuu siirtämään lampun jalan pois paikaltaan, niin minä kerron toisen, sanon nyt nimenkin, jo myös Herran luona oleva lähetyssaarnaaja Joel Ikonen. Minä olin 80-luvun puolivälissä Joensuussa telttakokoussarjassa viikon ajan Seija Damskin kanssa, kahdestaan olimme puhujavastuussa, jolle oli Malesiassa ja siellä Indonesiassa siellä lähetystyössä, mutta oli tuolloin lomavuodella Suomessa. Ja hän otti minut hoteisiinsa sen viikon ajaksi ja vei kotiinsa, ja en kylläkään yöpynyt siellä, mutta kävin hänen kotonaan. Ja sitten hänellä oli lentolupakirja, lähetyslentäjän lentolupakirja. Hän lennätti minua siellä kauniin Suomen järvimaisemien yläpuolella 45 minuuttia. Ihana reissu. Sitten istuimme hänen kodissaan ja hän kysyi, Esa, miten sinä koet omalla kohdallasi Jumalan kutsun? Minä kerroin jotakin, miten helluntai-herätyksen piirissä on kutsuttu Helsingin Saalemin saarnaajaksi ja monien pienempien saalemien saarnaajaksi, helluntai-seurakuntien saarnaajiksi. Ja minä aina sanoin viikon rukoilun jälkeen, että Herra ei ole valinnut minua siihen. Joel kuunteli sitä ja sanoi, että ole siunattu, rakas veljeni, mutta muista se, että tämä herätysliike on sellainen, että jos sinä et ota vastaan sitä, mitä inhimillisesti niin sanotusti ylhäältä jaellaan, niin sinä olet Hangosta Utsjoelle merkitty mies. Tässä herätysliikkeessä ei muuta sallita kuin se, mitä johtavat veljet tarjoaa. Jumalan armo on kantanut lukuisten tällaisten houkuttavien tarjousten ylitse ja ohitse. Ja hän on armossaan pitänyt huolen. En minä, vaan Jumalan armo on tehnyt nämä valinnat. Mutta Joel kertoi myöskin sitten tällaisen. Hän istuu helluntai-konferenssissa telttakokouksessa. Siellä veljen kanssa lavalla, niin kuin siellä on tapana, ketkä palvelevat istuvat siellä edessä. Yhtäkkiä Herra tempaisee hänet näkyjen maailmaan ja kaikki se, mitä on siinä ympärillä, näkyy ja kuuluu, kaikki se häipyy. Hän ei kuule, ei näe mitään, mitä konferenssiteltassa tapahtuu. Herra kuljettaa häntä näkyjen maailmassa ja hän kuulee Herran kysyvän, palvelijani, jos minun henkeni virrat jonakin päivänä alkavat liikkua jossakin muualla ja jonkinlaisen muun kanavan kautta kuin tämän herätysliikkeen kautta, kumpaa sinä tahdot seurata, herätysliikettä vai minun henkeni virtoja? Joel sanoi, että minä vilpittömästi en ymmärtänyt, mitä Herra tarkoitti. Minä myös sanoin hänelle, Herra, minä en ymmärrä, minä en käsitä, mitä sinä tarkoitat? Mitä sinä olet sanomassa minulle nyt? Herra toistaa sen vain. Ja sitten Joel sanoo, että niin paljon olen oppinut Herran kasvojen alla asioita, että minä sanoin, Herra, sinä kerran kutsuit minut palvelijaksesi. Minä olen tässä helluntai-liikkeessä vuosikymmenet palvellut, mutta jos sinä odotat minulta nyt vastausta, jos joskus tapahtuu se, mitä sinä kysyt, kumpaa sinä tahdot seurata, herätysliikettä vai minun henkeni virtoja, minä tahdon, Herra, seurata vain sinun henkesi virtoja.
Ja Joel sanoo, että siunattu ihana rauha tulvi koko hänen olemukseensa ja hän palasi siihen telttatilanteeseen, näki taas ja kuuli, mitä konferenssiteltassa on menossa sillä hetkellä. Ja rakkaat ystävät, en sano tätä korkealta, mutta tässä maassa ei ole monta, ei missään kirkkokunnissa ei ole monta sellaista, joka olisi kysynyt kutsumuksensa ja palvelutehtävänsä vain Herran kasvojen alla. Ei ole monta, en tiedä tarvitaanko monta sormea. Oi rakas Herra, ja nyt kun me elämme sellaisessa ajassa, jossa muukalaiset syövät kirkkokuntien voimaa, ja ne ovat sekoittuneet tähän maailmaan ja maailman henki siihen, niin että kirkkokunnat itse eivät enää tunnista ja tajua sitä. Rakkaat ystävät, aikaa on erittäin vähän. Jälleen tällaisen jälkeen, kun me palaamme siihen Kaarlo Syvänne vuonna 1989 lähettämään profetiaan, Jerusalemista lähettämään profetiaan, me muistamme sen ja katselimme eilen Raamatusta, kun koin Herran kehoittavan, että kun joku kyselee, että voiko joku tuollainen profetia olla peruuttamaton, että Jumalan viha on syttynyt Suomen kansaa kohtaan, sen syntivelan tähden. Ja me katselimme Jumalan pyhästä sanasta, muun muassa 5. Mooseksen kirja, sen 1. luku. Herralla oli aikansa, jolloin oli tullut iskeä amorilaisiin, ottaa heidän alueensa, vallata ne elävän Jumalan joukoille. Mutta kansa niskoitteli, napisi, keksi kaikenlaiset verukkeet ja omat ohjelmat ja temppunsa. Ja kun sitten he havahtuvat siihen, että yrittävät jopa syntiään tunnustaa, niin Herra osoittaakin, että liian myöhään. Kun te nyt lähdette tekemään sen hyökkäyksen, teidät tullaan lyömään, se ei tule onnistumaan. Jumalalla oli ollut aika, jona sen oli täytynyt tapahtua. Jos sitä Herran aikaa, hänen joka on antanut meille, tällekin rakkaalle isäimme maalle, sen seurakunnille määrätyt ajat ja rajat, että me etsisimme Jumalaa. Seurakunnan rajat on piirretty tämän kirjan kansien sisällä. Meidän maamme fyysiset rajat vielä talvi- ja jatkosodan aikana, niiden Karjalan luovutusten jälkeen taivaan Jumala varjeli. Mutta nyt Jumala on profeetallisesti puhunut, että lähestyy päivä, jolloin tämä rakas kansakuntakin on Jumalan tuomioiden alla tavalla kuin ei koskaan ennen historiansa aikana. Rakkaat, rakkaat ystävät, me päättelemme aivan pian, vaikka pitkäänkin voisimme tällä alueella viipyä, mutta kun tein lähtöä tänne, minä muistin runon, jonka olen kirjoittanut 80-luvun puolivälissä. En löytänyt sitä Elämää valolehteä siinä kiireessä, niin laitoin Sirkalle viestin, että voisit ottaa sen mukaan. Kun olemme katselleet muukalaisia ja muukalaisuutta, mitä Jumalan pyhässä sanassa siitä sanotaan, yhtäkkiä Herra muistutti minua tästä runosta. 80-luvun puolivälissä minä olin lapsuuden kodissani Ylistaron Untamalan kylällä. Pentti-perheinen oli tullut Tikkakoskelta Keski-Suomesta myöskin sinne ja äiti asui vielä siinä vanhassa Heiskan kotitalossa. Ja Pentti oli päättänyt, hän on tavattoman kätevä käsistään.
Hän oli päättänyt tehdä äidille siihen vanhaan kotitaloomme sauna- ja pesutuvan sinne toiseen päätyyn. Ja puutarvikkeet siihen me haimme Ylihärmästä. Siellä oli purkutuomio annettu yhdelle puutalolle. Ja me veljekset menimme, kolme veljestä, Teuvo, Pentti ja minä, menimme purkamaan sen puutalo. Ja sieltä saimme kaikenlaista kakkosnelosta ja ties mitä, riittävästi tarvikkeita saunan rakentamista varten. Minä olin viikon silloin siellä lapsuuden kodissani ja olin pihalla Pentin apumiehenä ja väänsin kakkosnelosesta sorkkaraudalla nauloja irti. Yksi naula putosi maahan. Ja minä kumarruin ottamaan sitä, ja samalla hetkellä kun minä kumarruin ottamaan sitä, minä sanoin ääneen, itke Jumalan muukalainen. Ja sillä hetkellä minä tiesin, että Herra, sinä annat runomuodossa siitä jonkin sanoman. Samana iltana oli romaanilähetyksen teltta Kurikassa. Silloin oli tapahtunut jo se, mitä tuo veli kirjoitti ja lähetti. Että se pahoinvoiva romaaninuorten sukupolvi syntyi niissä ajoissa, kun sinut heitettiin hengellistä romaanityöstä ulos. Ja tänä päivänä se on pahoinvoiva nuorten sukupolvi. Mutta Viljo R. Koivisto, rakas veli, jonka vanhempienkin luona olen aikanaan ollut kotikokouksissa puhumassa ja tunnen vuosikymmenten takaa. Viljo päästi minut käyttämään pienen todistuspuheenvuoron. Ja minä kerroin tuon tapahtuman ja sanoin silloin ensimmäisen säkeistön ääneen. Tai sanoin yhden säkeistön. Itke itkujas Jumalan muukalainen, itke yksin ja kaikkien nähden. Puen sinut voimahan voittajien, pyhän poikani veren tähden. Se oli ainut, mitä oli tullut siihen mennessä. Mutta minä tiesin koko aika, että siitä tulee pidempi sanoma runomuodossa. Minä palasin Turkuun ja erään silloisen tuttavan kaverin asuntoauto oli Kustavissa siellä leirintäalueella. Minä sain avaimen ja menin yhtenä yönä sinne ja minulla oli sellainen vanhan ajan kirjoituskone silloin. Menin yöksi sinne rukoilemaan Herran kasvojen alle ja puhuin, että jos se olit Herra sinä, joka sanoit, että sinä annat tuosta jonkun rohkaisusana Jumalan muukalaisille, niin anna sen tulla täällä nyt. Ja minä rullasin A4:n arkin sellaisen vanhan ajan kirjoituskoneeseen ja aloin kirjoittaa. Ja tässä on tämä itke Jumalan muukalainen. Siinä on tällainen kuin rukoileva naishahmo, jonka rakas veljeni Valfrid Åkerlund, joka on tavattoman monilahjakas taiteellisesti, Valtsu on piirtänyt tämän rukoilevan naishahmon tähän, kuin kuvaamaan sellaista seurakuntaa, joka olisi todella verellä pesty. Sanassa, pyhässä sanassa ja valmis osoittamaan rakkauttaan myöskin muukalaisille. Tässä tämä runo sitten on. Itke itkujas Jumalan muukalainen, itke yksin ja kaikkien nähden. Itke kuormaa syntien paljouden, maan paljojen syntien tähden. Itke ylpeyttä ihmisen sydämen ja kansani luopumusta. Ja huutoa synnissä kuolevien iankaikkista kadotusta. Jätä kilpailu maailmanleirien Jeesuksen veren tähden. Oi maailma verivelkojen, pian hukkuu kaikkien nähden. Itke rukoile voimaa Jumalan, mene julista kaikkialla. Mene tunnethan Jumalan karitsan, on valta voittajalla. Itke itkujas Jumalan muukalainen, niin lyhyt on etsikon hetki. Pian punnitaan teot ihmisten, punnitaan viimeisetkin. Itke itkujas Jumalan muukalainen, itke yksin ja kaikkien nähden. Puen sinut voimahan voittajien, pyhän poikani veren tähden. Ja me päätämme
tämän sanan yhteen sanaan. Missä on tämä kohtaamispaikka, oi rakas Jeesus? Psalmi 85. Se on psalmi, joka on osoitettu musiikinjohtajalle, se on koorahilaisten psalmi. Herra, sinä olit suosiollinen maallesi, sinä palautit Jaakobin vankeudesta. Sinä otit pois kansasi rikkomuksen ja peitit kaikki heidän syntinsä, Sela. Sinä vedit pois kaiken suuttumuksesi ja käännyit pois vihasi hehkusta. Palauta meidät ennallemme, Jumala, meidän pelastajamme, ja poista vihasi päältämme. Oletko suuttunut meihin ikuisesti? Pitkitätkö vihaasi polvesta polveen? Etkö herätä meitä jälleen eloon, että kansasi iloitsisi sinussa? Herra, osoita meille armosi ja pelasta meidät. Minä tahdon kuulla, mitä Jumala Herra puhuu, sillä hän puhuu rauhaa kansalleen ja huskailleen. Älköhän he palatko tyhmyyteen. Onhan hänen valmistamansa pelastus lähellä niitä, jotka häntä pelkäävät, että kunnia asuisi maassamme. Ja sitten seuraavat jakeet, joilla on yksi ainoa kohtaamispaikka. Se on Golgatan keskimmäinen risti. Armo ja totuus tapaavat toisensa. Vanhurskaus ja rauha suutelevat toisiaan. Totuus versoo maasta ja vanhurskaus katsoo taivaasta. Totisesti Herra antaa kaikkea hyvää ja maamme antaa satonsa. Vanhurskaus käy hänen edellään ja johtaa hänen askeleitaan tiellä. Rakas Herra, Israelin pyhä, rakas taivaallinen Isä, me olemme tässä Jesuan verellä ostettuna, lunastettuina lapsinasi, sinun pyhien rakastavien kasvoisi alla. Me kuulemme, Herra, sotahuudon, me kuulemme taistelun äänen. Me ymmärrämme pyhistä kirjoituksista, me haluamme olla kuin isaskarilaiset, jotka ymmärsivät ajan ja käsittivät, mitä Israelin oli tehtävä. Herra, me haluamme olla sellainen kansa ja joukko, kun me ymmärrämme, että tuomion päivä lähestyy, että tämän kansan jumalattomuuden sinut, niin, joka niin paljon armoa olet antanut ja laskenut herätyksiä ja hengenvuorotuksia tämän kansan ylle, yhä halvempana sinua pidetään täällä. Seurakunnat kuin Efraim kerran, kirkkokunnat ovat sekoittuneet tähän maailmaan ja kadottaneet voimansa, eivätkä enää tunne ja huomaa sitä. Herra, me voimme huutaa vain armoa, huutaa sitä omalle kohdallemme. Ojenna vielä pyhää kätesi tämän rakkaan isämme maan ylitse. Puhu vielä seurakunnille, jos se on mahdollista. Puhu kirkkokunnille, jos se on mahdollista. Herra, jos me olemme niin pitkällä Laodikean ajassa jo, että koko kirkkokuntajärjestelmä sinä oksennat ulos suustasi, niin anna meidän jokaisen olla niitä yksilöitä, joiden sydänten ovella sinä seisot ja kolkutat, avatkaa, niin minä käyn sisälle ja aterioin teidän kanssanne ja te minun kanssani. Herra, suo se armo meille. Oi Herra Jumala, suo se armo meille. Tämä on sinun henkesi. Me emme sittenkään päättäneet sitä tuohon. Herra, me haluamme lukea vielä tämän sanan. Kiitos, että pyhässä hengessä siunaat ja voitelet. Filadelfian seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo pyhä ja tosi, jolla on Daavidin avain. Hän, joka avaa, eikä kukaan sulje, joka sulkee, eikä kukaan avaa.
minä tiedän sinun tekosi. Olen avannut eteesi oven, jota kukaan ei voi sulkea. Voimasi on kyllä vähäinen, mutta sinä olet noudattanut minun sanaani, etkä ole kieltänyt nimeäni. Minä annan sinulle Saatanan synagogasta niitä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, vaikka eivät ole vaan valehtelevat. Minä panen heidät tulemaan ja kumartumaan jalkoesi eteen ja ymmärtämään, että minä rakastan sinua. Koska olet noudattanut minun kestävyyteen kehoittavaa sanaani, niin minäkin varjelen sinut koetuksen hetkestä, joka on tulossa koko maailmaan koettelemaan niitä, jotka asuvat maan päällä. Minä tulen pian. Pidä kiinni siitä, mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi kruunuasi. Joka voittaa, siitä minä teen pylvää Jumalani temppeliin, eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. Minä kirjoitan häneen Jumalani nimen ja Jumalani kaupungin nimen, uuden Jerusalemin, joka laskeutuu taivaasta, minun Jumalani luota ja oman uuden nimeni, jolla on korva, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Rakas Herra, Israelin pyhä, rakas taivaallinen Isä, kiitos, että on valmistettu paikka, jossa armo ja rauha antavat suuta toisilleen. Kiitos, että on paikka, jossa vanhurskaus taivaasta voi katsoa. Tuolla on Jesuan verellä ostettu minun lasteni, minun morsiussielueni lauma ja joukko. Heidät minä varjelen ja kuljetan kaikkein ankarimpienkin ahdinkojen ja taisteluiden lävitse. Kukaan ja mikään ei kykene heitä vahingoittamaan. Herra, kiitos, että niin otat sijaan jokaisen meidän sydämissämme, sielussamme, elämässämme, vaelluksessamme. Niin että lähtemisemme ja tulemisemme tapahtuvat sinun pyhien kasvoisi alla ja pyhän tahtosi vaikuttamana. Taivaallinen Isä, me siunaamme sinun omaisuuskansaasi, me pyydämme varjelusta Jerusalemille, Israelille, juutalaiselle kansallesi ja me vieläkin huudamme armahdusta tälle rakkaalle maallemme. Anna vielä evankeliumin kajahtaa pyhässä hengessä ja voimassa. Ja kiitos, että siinä vieläkin synni ja vallan voimat murtuvat. Ja me annamme kiitoksen ja ylistyksen ja kunnia sinulle, Isä, Jesuan Messiaan nimessä. Aamen. Aamen. Aamen.